Paasia. Terve! Arvon tuoreeks terveeks tulevaks vuodeksi pizza sulle, palkka mulle. Voi ole hyvä! Kiitos! Joo, kiitos, moi. Hei hei! Hyvää pääsiäistä! Oi kun virppujat on niin suosia. Jaha. Mitä vittua? Virpon Parpon tuoreeks terveeks tulevaks vuodeksi. Nyt Pimpo painut vittuun siitä ovesta tai minä perkele toista kertaa vedän sua pataan. Pois siitä!